minuuttia showta ensimmäinen ihminen lähtee mukaan. Kyse on siis äärimmäisen suositusta showsta. Pitäisikö oikein siirtää prime time, kun on niin suosittu? Kello 8 lauantai-ilta on Human tilalle, kun on niin suosittu. Ei voi olla totta. Antti, terve! Terve. Pääsitte lähteä pelin mukaan. Kyllä. Luojan kiitos, jos olet ainut, kun näette sinua siellä linjalla. Niin. Elikkä siis kuka on kuvasta, siis kuka vaan mikä esine? Olisiko kirja? Ei oo kirja, ei oo. Täällä missään nimessä voitaisiin pelaamista. No, ainut, kun näette sinua siellä linjoilla mukana, eli pommita se kärkikymmenikko täyteen sun numeroitasi. Päästä puhuko lähetys loppuun asti. Onko sulla stringit? Mulla vai? Niin. Joo, totta kai. Mustat? Eikö sä tee nahkaset punaista? Okei, heippa. Hei. Pam, pam, pam. Ai. Tuntuu kun muutama kuperissa takoisi kallua halki ulospäin. Ai fi... Tänä vuonna Pariisin Eiffel-torni. Ja nyt, anteeksi syön vettä. Nytkö? Nyt! No nyt! Tää! Ei kun toi ei! Se! Joo, ei! Tää! Se! Joo! Ei kun toi siis! Ei! Toi! Tää! Tää! Joo! Toi! Soka! Let's do it. Come on, baby. Give me some love. Soitaa. 0700 364 891 1111. Niin. Ei ollut kirja, ei. Potti nousee 3 696,3 euroa. Meillä on siellä Kimi, terve! Paljon halloo. No halo. Mistäs päin Kimi oot? No kuule, Helsingistä. Ja lähimaata, otta kun räisee ja rätisee, et sä oot vähän kauempaa, mutta... No täällä on vähän huonot linjat. Niinpäs näyttää olevan, mutta hankit sitten ne loituraavaa parvat. Mikä on kuvassa? Se on ihan selvää, se on puuhöylä. Ei oo puuhöylä. No, haista vittu siis.
Pom. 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 Takoo kallua halkeamalla. Mä en yritän. Tänä vuonna Eiffelin... Voi! On kuvassa. Mikä ei? Soitaa. 0700. Soitaa. 0700. 364 891 111111. No kuule, Helsingistä. Kuvastaa siis kuka vaan mikä esine? Olisiko kirja? Ei jokin, ei jokin. Ei. Merillä on siellä Kimi. Terve. Haloo jotain halloo. No haloo. Mistäs päin Kimi oot? Nyt. Anteeksi, on vettä. Puhelin soi. Metskari. Jatkuu. Joo, päästä. Niin. Elikkäs mikä esine on kuvasta, ei siis mikä on kuvassa siis jo?